Laine Kasperi, keikka ohi Tulva-klubilla. Minkälainen päällimmäinen fiilis jäi keikasta? Tai Oulusta ylipäänsä? Harvinaisen onnellinen. Oli tosi terapeuttinen keikka. Sellainen, että pääsi puskemaan omat pahat henget pois itsestään ja ihmisten mielestä se oli hauskaa ja mukavaa. Mikä on tavallaan omituinen yhdistelmä, mutta näytti toimivan ja tosi onnellinen olo. Tämä tuntui palvelevan kaikkia osapuolia tosi hyvin. Onko mitään tietoa, että monetteko kertaa Oulussa olit keikalla ja onko mitään yhdistäviä tekijöitä ollut Oulun keikalla? Täytyy myöntää, että ei ole tietoa, mones oli. Oli aika mones varmaan, että siis eka kerran ollut ehkä varmaan vuonna, uskaltaisin arvata vuonna 2004 Kaukas-bändin kanssa. Ja siitä on aikaa kai vähän. Jos nyt heittäisit, varmasti oli ainakin yli 10. kerta, niin on ihan varmasti sellainen ihan kohdallaan. Ja mikä sitten oli niin yhdistäviä tekijöitä. Sitä en osaa sanoa oikeastaan sellainen, että sen osaa sanoa, että meikäläinen on oppinut ehkä, koska itselleni vaikeinta on kaikki niin sanottu Pohjanmaan alue Suomesta. Mä oon itse Karjalasta ja tietynlainen käyttäytymiskulttuuri ja huumorin tajussa ja tällaisessa on niin kuin tietynlaisia eroja, varsinkin just tässä niin kuin Suomessa, niin Itä-Länsi-akselilla on sitten Lappi tai Etelä tai Keski-Suomi, niin se suurimmat erot ihmisten semmoisessa niin kuin kommunikaatiossa ja varsinkin huumorita, jossa on mun mielestä just niin kuin Länsi-Itä-akselilla ja meni aika monta vuotta, että oppi kräkkäämään sen, että mitkä minun tyhmistä jutuistani kannattaa sanoa täällä ääneen. Mulla oli jotain keikkoja, milloin mä oon sanonut vaan ne väärät tyhmät juttuni ja jengi on ollut vaan sellainen, tiedätkö, ja sitten että ehkä sellainen, ehkä se on ainakin, että tuntuu, että on viimeisenä vuosina alkanut hiffaa, että niin kuin oululaisia myös niin kuin ihmisinä paljon paremmin. Että. Miten tuo teidän keikkakokoonpano muodostuu? Välillä olet ollut ihan live-bändin kanssa ja välillä sitten on muutama live-instrumentti, mutta miten se niin kuin muodostuu? No siinä on, siis perustettiin aikoinaan, aika samoihin aikoihin, kun ehkä tuli muitakin tällaisia live-kokoonpanoja niin kuin Suomi-räppikuvioissa, kun Jätkäjätkät, esimerkiksi niin kuin, se oli alun perin Asa ja Jätkäjätkät, ja sehän silloin siitä osa muusikoista, jotka soittaa nykyään tai ovat soittaneet Jätkäjätkissä, niin oli niin kuin meikän kanssa soittavia ja vähän toisinpäin, että se, niin kuin, se lähti se live-bändi siitä käyntiin ja sitten siitä innostui, koska mä oon ollut aina siis bändijätkä, vaikka niin kuin sooloilu olenkin, niin bändijätkänä säätänyt ja sitten sit oli sairaan hieno saada varsinkin mä just rumpali Ville Väätäinen, joka on, että mä oon itse rumpali taustalta, niin että 12-vuotiaana aloittanut ja on ollut aina vähän ollut vaikea löytää niin kuin NS, vaikka en oikeasti ole hyvä, mutta tietenkin ainahan miettii, että itse on paras, niin sitten on ollut vaikea löytää sellaista rumpalia, mikä oikeasti niin kuin rokkaisi ja sytyttäisi itsensä. Varsinkin kun räppäri, niin sä tiedät, että jos rumpali alkaa rokkaamaan, niin se sytyttää niin kuin suuhun saman tien myös semmoisen, niin kuin siitä lähtee sellainen yhteisvengi, se on yhteistyötä ja se, mä innostuin siitä tosi paljon ja sitten sitten varmaan 5 vuotta tuli soitettu melkein pelkästään live-bändin kanssa. Et sitä ennen mä olin pelkästään ton taas meidän DJPL:n kanssa soittanut aika pitkälle kahdestaan, ilman mitään tuplaajia niin kuin vuodesta 2007. Se oli ihan helvetin piristävää, mutta sitten me tehtiin joku 5 vuotta sitä, niin se tietysti 9-henkinen porukka, niin siinä on taas omat niin kuin, mitä se olisi haasteensa. Ja sitten se, että kuitenkin on myös sitten oli aina itse niin kuin biitin tekijä ja live-bändin niin kuin oikeastaan se se on huono puoli, tai mikä itteni alkanut niin kuin taiteellisesti mietityttämään, on se, että se soundi ei tietyllä tavalla biisikohtaisesti elä ihan samalla tavalla kuin taas sun niin kuin konebiiteissä. Ja sen takia ehkä nyt on taas niin kuin luisunut takaisin tuollaisen, niin kuin, että on periaatteessa biitit, ja sitten mulla on pari niin kuin solistista muusikkoa. Että mulla on tuommoinen niin kuin just meidän siis Palava kaupungin bändistä Gettoakin, joka soittaa fonia ja puhaltimia, ja se on just hyvin solistinen, että Aki ei ikinä tule treeneihin, ja se ei koskaan treenaa mitään, että Akilla on tietynlainen mandaatti soittaa, mitä se haluaa. Se on melkein niin kuin lintu. Tietysti, että sulla olisi keikalla yksi lintu, mikä vaan pääsee milloin haluaa. Tai sitten ainoa, että ne on määritelty, että milloin se saa soittaa, mutta mitä se soittaa, niin sitä ei määritellä, vaan sitten se lurauttelee, mitä haluaa. Ja se on meitsille tosi niin kuin, taas tietenkin inspiroiva, että siellä on joku sellainen tosi elävä itteni lisäksi joku solistinen elementti. Se vaihtelee vähän, että tietysti välillä on helvetin kiva tehdä live-bändin kanssa, ja nyt on taas ollut kausi, kun varsinkin kun tehtiin vielä Palava kaupungin kanssa levy, milloin jouduttiin niin olla studiossa isolla porukalla, jolla siellä on niin paljon mielipiteitä, niin sitten nyt on taas tullut tehty uusi levy sillä keinoilla, mitä on yleensä tehnyt, eli justiinsa itse niin samplerin kanssa ja tietokoneen kanssa tehnyt, ja sitten sen takia nyt tietysti luonnollista on sitten, että jatkaa sitä
konepohjasta settiä periaatteessa tuossa livesetissä myös. Meikä luki jätkä postauksia näistä niinku uuden levyn tiimoilta, mikä on nyt tulossa ulos. Ja siinä yksi, mikä herätti meikän huomioon, on se, että tämä jäänee viimeiseksi Laineen Kasperi-levyksi. Mitä tämä niinku tarkoittaa? Mä tiedän, että jätkällä on monta rautaa tulessa. Jäpä on teatterihommissa tekemässä paljon musiikkia ja säveltämässä vaikka sitä sun tätä. Mitä seuraavaksi? No siis se on niinku, että toi Laineen Kasperi-projekti, mun pitää pohjustaa vähän tätä, niinku, että se on alkanut siitä, että kun mä oon niinku ollut periaatteessa aina niinku räppiposseissa siihen mennessä, tai siihen asti ennen kuin jollain tavalla toi niinku Laineen Kasperi sooloilu alkoi. Ja se alkoi todennäköisesti siitä, että tajus, että mun täytyy ottaa se niinku koko paska, jotta mä opin sen. Jotta mä opin oikeasti kirjoittamaan ja jotta mä opin oikeasti räppäämään, niin mä en voi tehdä niinku muiden kanssa, vaan mun täytyy ottaa se niinku tietyllä tavalla niinku face to face itteni kanssa ja omien taitojeni kanssa. Ja niinku, sit se on ollut 10 vuoden tie. Nyt on tuli just viime vuoden lopulla 10 vuotta täyteen siitä niinku sooloilusta. Ja tää on niinku 6. levy, mikä tulee, ja musta tuntuu vitun... Tämähän on siis, tietyllä tavalla tämä flirttailee sillä, tämä tiedotus sillä, että kaikki koko ajan se lopettaa ja tekee comebackkejä ja jengi vaan hakee jotain somehuomioa tekemällä näin. Ja se vähän flirttailee sillä, mutta siellä on todellisuudessa, mä oikeasti tietyllä tavalla uskon, että toi levy on viimeinen niin kuin tätä sarjaa. Mä näen ton niin kuin yhtenä sarjana, mikä on alkanut niin kuin 6 levystä, ja nyt mä oon vihdoin edelleen koen, vaikka se levy on painossa, eli tässä vaiheessa, kun levy on lähtenyt painoon, niin mielipide muuttuu. Mutta mä oon vihdoin ehkä saanut tehtyä semmoisen levy, mitä mä silloin kelasin 2007, että mä haluaisin tehdä. Ja mä oon yrittänyt tehdä, mä oon tehnyt monta levyä, mitkä ei ole ollut sitä niin kuin itselleni. Ja nyt niin kuin, mä oon jollain tavalla, joku se outo unelma, millainen hyvä albumi, meikän tekemä niin kuin albumi olisi, niin mä niin kuin uskon, tai on, siis meikälle se on, toi uusin on niin kuin oikeasti. Mä oon saanut siinä sen oudon, siellä on vähän sitä, mitä jossain paljon pelätyssä outonauhassa vaikka on, mutta se ei ole taas semmoinen, mikä pilaisi sitä musiikillisuutta. Mä oon tosi niin kuin strategisesti miettinyt, että siellä on meikäläisen tietynlaiset piirteet, niin kuin aina artistina, niin ne on siellä olemassa, ja mä oon yrittänyt saada sen niin, että ne ei kuse itsensä päälle, että jos mulla on hyvä biisi, niin siellä ei ole kukaan niin kuin, että se mielikuvitushahmo sekoilemaan, mutta siellä on niitä, ja siellä niin kuin tavallaan se, tuossa käydään jollain tavalla läpi toi tämän 10 vuoden vittu meikäläisen reissu, mikä on mun elämäni totta kai ihmeellisin reissu, ja se Laineen Kasperi juttu tosi nopeasti muuttui itselleni sellaiseksi, että mun pitää siis oppia ole itteni kanssa sujut, jotta mä saan sen niin kuin homman toimimaan. Mä voin metää mitään rooli. Laineen Kasperi, se ei olisi Laineen Kasperi, se olisi joku vitun, tiedätkö, vitun MC, sellainen vitun tossu, tai ihan mikä tahansa, jos olisi joku rooli. Se ei ole mikään alter ego, se on niin kuin minä. Ja se on ollut sen projekti, että mä oppisin jotenkin, joku sanoi, että mä unelmoinut, vähän niin kuin Rauli Padding Somerjoki on ollut mun siinä niin kuin semmoisena esikuvana, että se on ollut vaan joku Rauli, joka on tehnyt juttuunsa, ja tavallaan, että se ei ole mikään sellainen niin kuin mielikuvitushahmo. Ja niin kuin tuosta Laineen Kasperista pystyi hiljalleen itselleen, että tämä on mun projekti oppi olla itteni kanssa sujuu, kohtaamaan se ja luottaa siihen, että se on tietyllä tavalla myös se tai niin kuin rehellisin, niin sanotusti aidoin läppä, mitä mä voi olla. Ja toi on ollut se projekti, ja nyt mä niin kuin koen, että tämä levy on sen ensimmäinen niin kuin riittävä raapasu, että mä voin lopettaa tämän niin sanotun peilin kattelun tai itseni hyväksymisen opiskelun, ja nyt mä niin kuin siirryn seuraaviin hommiin. Eikä tarkoita sitä, että räppääminen jatkuu tietysti ihan varmasti, ja tuskin välttämättä yhtään mikään muuttuu, mutta jollain tavalla tämän niin kuin Laineen Kasperin saagan, mikä on vaan mun pääsisällä, niin se on niin kuin, toi sulkee sen. Uusi levy, sieltä ilmeisesti 17 biisiä, niin minkälaista soundia siellä on luvassa, ja minkälaisia biisejä? Mikä on levyn teema? Mistä se kertoo? Kerro meille, avaa vähän tätä uutta levyä. Siellä on siis 17 raita, eli mä oon tässäkin vähän palannut siihen, mitä itse aina rakastanut. Mä oon rakastanut semmosia albumikokonaisuuksia, mitkä on semmosia, mä en oikeastaan osaa sanoa semmosia oikeastaan räppikokonaisuuksia hirveän paljon, vaikka niitä on vitun paljon. Tosi moni Wu-Tangin tuotannosta esimerkiksi on just sellaisia, että sä et ikinä oikein opi, että se on yksi albumikokonaisuus, mistä et opi edes muistamaan oikeastaan biisien järjestystä. Se on niin kuin, että se on joku kummallinen matka. Ja esimerkiksi, no mulla itsellä joku DJ Shadown Introducing on edelleen semmoinen, joku, niitä on tosi paljon levyjä, mitkä on niinku, että se on enemmän, että se albumi on tärkeämpi kuin niitä biisit. Ja tässä on siis, mä haluan tuoda skitit takaisin, tässä on siis, sen takia se raitamäärä on noin iso, koska siellä on, onko se nyt 5 skittiä, jotka on niinku, ei ole vaan mitään semmosia niinku skitin takia, vaan ne just kuljettaa. Tää on siis tarina, tää on tietyllä tavalla tarinapohjainen teemalevy, ja tää
Mä tein tota 3 vuotta ja aluksi tuli vaan biisejä. Ja sitten mä tosin, että mä oon samassa tilanteessa kuin jokaisen levyni kanssa. Ja mä mietin vaan niitä yksittäisiä biisejä ja mä unelmoin jostain semmoisesta niin kuin NS-kokonaisuudesta, mitä en ole koskaan onnistunut tekemään. Ja sitten mä tajusin, että mistä vittu mä teen tätä levyä, mistä nämä biisit kertoo, kun ne vaan tekee vaan yksittäisiä biisejä. Ja että mikä ne yhdistää. Ja sitten mä tajusin, että ei niitä oikeastaan yhdistä mikään. Ja sitten mä tajusin, että mikä tässä, niin kuin, tässä tilanteessa yhdistää, niin on se, että meikä istuu päivittäin meidän niin kuin studiolla ja yritän miettiä, että millainen olisi vitun hyvä levy. Eli sitten tulikin se teemaksi tuli itse asiassa niin kuin levyn teko. Eli mä teen siinä sitä levyä sen levyn myötä. Siellä natsaa biisit ja menee vituiksi biisit. Ja se on tietovalla niin kuin, sit tuli siis levy levyn tekemisestä tässä ajassa. Koska musta tuntuu myös ihan järjettömältä tehdä Suomessa joku vittu 50 000 räppäriä. Kuka kaipaa, niin kuin tietovalla, tai siis tiedätkö, että kaikki räppää. Siis sellainen, ei silloin niin tietovalla, miksi meikä nyt pitäisi vielä räppää. Väsyttää. Tiedätkö, siis sellainen, että joutuu miettimään sitä, että miksi niinku julkaista, ja sitten joutuu miettimään sitä, että miksi tehdä jotain vaikka muovia. Tai siis on niinku paljon juttuja, mitä kautta miettiä, että kannattaako se enää tehdä, mutta sitten tuntuu, että ei ole just onnistunut tekemään vielä niitä vitun, että mä kuitenkin etin jotain tietynlaisia biisejä, mitä mä oon onnistunut tekemään. Mä oon tyytyväinen mihinkään tekeleeseeni, eli sen takia mun täytyy tehdä. Ja sitten vaan siitä tuli, levyn teemaksi tuli, se on Vihapuheita ja rakkauslauluja on sen nimi, mikä tietyllä vaan kuvastaa, että mä oon aina halunnut tehdä semmoisen rakkauslaulun, vaikka niin kuin jotkut paddingin biisit on niin kuin kuolematta. Mä haluaisin tehdä niin kuin klassikon, mutta en mä osaa. En mä osaa tehdä rakkauslauluja. Mä oon tehnyt joku 5 yritystä ja niin kuin jokaiselle naisystävälle, mitä tämä 10 vuoden aikana on ollut, tehnyt jokaiselle niille. Eikä ne ikinä ole päätynyt mihinkään, koska tietyllä se on vaan vitun naivia. Meikä rakastaa, tai jotenkin huomaa, että musiikin kautta se rakkaus on jotain semmoista, se ei ole niin kuin ihmiskeskeistä, eikä varsinkaan yksilökeskeistä. Ja näin, että se rakkaus jossain muussa, vähän ehkä galaktisempaa tätä tällaista ja sitten, mutta kuitenkin aina unelmoi siitä, tietyllä tavalla myös tietää, että jos semmoisen tekisi, niin tiliä tulisi ja tiedätkö, keikkaliksat nousisi ja elämä alkaisi hymyillä, ainakin olisi tyytyväinen, kun tulisi rahaa enemmän reissuilta ja näin, ja sitten ne ottaisikin sut niin kuin Ilosaaren päälavalle ja jos tekisi yhden hyvän rakkauslaulun. Tietyllä tavalla se kannattaisi tehdä, mutta vittu se on pelle ja niin kuin naivia mun mielestä kuitenkin se, ne omat yritykset siitä. Eli sitten päätin, että mä niin kuin yritän tehdä sillä levyllä sitä, mutta no, sitä, se ei onnistu siinä, kyllä sitä yritetään. Ja sitten tämä Vihapuheita tulee taas siitä, että se on se niin kuin ääripää. Musta tuntuu, että me eletään semmoisessa yhteiskunnassa tai ajassa, että on niin kuin, mä selaan somea, niin siellä on just sellainen, että ihana kissavideo, MV-lehden päivitys. Sitten on tietysti just sellainen, että joku on balilla lomailemassa varpaat vihreässä hehkuvassa vedessä, ja sitten on taas sitä, joku sellainen haluaa tappaa. Että semmoisen niin kuin äärimmäisen naivin niin kuin rakkauden ja äärimmäisen aggressiivisen patoutuneen vihan maailmassa. Ja sitten se viha, tietyllä huomaa, että itse se niin sanottu kantaaottavuus kääntyy vitun helposti niin kuin vihaksi. Ja se, että miksi mä ei vaan niin kuin ihmiskuntana tajuta mitään, tai miksi jotkut päättää, että ei vittu, niin kuin, että miksi se jengi vaan niin kuin tapa niitä. Siis sellainen, että se vaan muuttuu tosi nopein, niin kuin ne tunteet on aika, ja ne on tosi banaaleja ja naiveja, ja siksi se nimi on toi niin kuin periaatteessa, se niin kuin mun mielestä heijastelee tätä yhteiskuntaa, varsinkin meikä omaa sisäistä niin kuin dilemmaa. Ja sitten niinku pelkää niitä molempia ääripäitä, eikä halua tehdä semmoinen niinku äärimmäisen. Mun mielestä se jotenkin siellä jossain välissä jotain kiinnostavampaa. Ysäri räppi ihastunut, niin sitten, tai se on mulle se, niinku, mitä se on, niin sitten on tajunnut, että turhaa meikä pakenee sitä. Mulla on tosi paljon oman ikäpolven vaikka kollegoita, ketkä just niistä näkee, että ne on niinku vitun huolissaan siitä, että onko ne nyt moderneja, onko ne niinku tässä ajassa. Ja sitten tavallaan niiden vahvuus on just jossain siellä vaikka Ysärissä, semmoisen tietynlaisen jutun välittämisessä, niitä on niinku kattonut vierestä, että okei, et en lähde tohon, että mä eikä vaan itse asiassa kärjistän. Mä aion tehdä justiinsa samplerin tosta levystä, ja niin se täytyy vielä sanoa, että yhtään biisiä ei ole julkaistu tolta levyltä. Yhtään Spotify-julkaisu ei ole tolta levyltä. Kaikki, mitä mä oon tähän mennessä tehnyt, niin ei ole tolta levyltä. Kaikki tippu vittuun, koska mä haluan, että toi on täynnä. Ei, sekään ei ole. Siinä on pelkästään uutta matskua. Mä halusin, että siinä on että just ysäri. Just sellainen, että albumi on jotain uutta, ja niin kuin, siellä on vittu skittejä, ja se on pitkä, ja niin kuin sellainen. Eli jäpäätä tulossa todellakin yllätysalbumi. Meikä oli just, itse meikä oli yksi semmoista No Panic-biisistä, ja oli kysymys, että mikä on jäpän lempibiisi, koska meikän lempibiisi tämän levyltä oli jo nyt No Panic. Koska se on pirun hyvä biisi. Ihan pirun hyvä biisi, mutta se jäänee singleksi. Semmoinen kysymys, että mikä ikäinen jäpä on? 39. 39. Tämä on vähän niin kuin vanha-aikainen kysymys jäbälle, mutta puhutaan ikäkriiseistä. Oliko jäbällä niin kuin 30 kriisiä ja onko jäbällä tulossa joku keski-iän kriisi niin kuin tässä? Ja saa kysyä näistä kriiseistä? Kyllä ja kyllä. Mulla siis pahin kriisi oli 27-vuotiaana ihan sellainen heittämällä, koska se oli se, että mä tajusin just, että mä en ole tehnyt yhtään vittu mitään järkevää musiikkia. Tämä liittyy just tähän musiikki-identiteettiin, että
hyvänä kaverina just sellainen asemassa ja tällaiset, ketkä on tehnyt sellainen niin klassikkolevy, tiedätkö, meikä on auttanut tuottamaan vittu niin kuin jengin klassikkolevyjä ja siis siellä on ollut messissä ja mun jutut vittu ei toimi yhtään siinä ja siis puhut niin kuin näin. Et nyt on alkanut, että jotkut on tietysti sellainen, että ne niin kuin purskahtaa kukkaansa ja jotkut on tässä semmoisia, mun on enemmän, että mä vaan niin kuin vitun hitaasti oppi, mä luen kaikessa, että mun kaverit, tiedätkö, nussi ympäriinsä, niin meikä vasta venäli munakarvoja. Et mä olin jotenkin niin kuin ikäisekseni aina ihan vitun niin kuin jäljessä kaikesta. Mä oon oppinut tosi hitaasti kaiken. Tämä on niin kuin ihan sellainen, ihan niin kuin periaatteessa naurettavaa, mutta totta ja niin kuin näin. Ja sitten tavallaan on myös, on tällä hetkellä ihan selkeä joku kriisi on menossa, mutta toisaalta mulla taas sellainen, että mulla on ympäriltä lähtenyt aika paljon jengiä ja tota, on myös sitten tullut, että on tullut pari lasta ja tälleen, että mulla on niin kuin sellainen, voi sanoa, että on paljon miettinyt tätä kiertokulkua ja tätä, mitä se oikeastaan olla ja mikä ikä on ja että tässä on koko ajan menee vaan tässä hetkessä, mikä nyt on läsnä. Joten tavallaan se on mulla ollut sama viimeiset vittu 15 vuotta. Tietyllä tavalla, että ei se niin kuin, mun tilannehan, mun niin kuin kokemus siitä, että kuka minä olen tai minkä ikäinen, sehän ei ole 15 vuotta oikeastaan muuttunut yhtään. Sitten mä huomaan vaan mun teoista jotenkin, että okei, että mä oon ehkä oppinut jotain tai bla bla bla. Tai just, että olen tehnyt jotain, kun yhtäkkiä sun jaloissa pyörii vittu hirveä riiviö lapsi. Että jotain menin tekemään, en miettinyt, niin kuin, tai sellainen näin. Ja niin kuin, että, mutta että tämä hetki tässä koko ajan jatkuu. Että tässä sinänsä niin kuin järjetöntä elää niin jotenkin futurissa tai mennessä, että mutta kriisi on totta kai, ja just siis kaikki semmoinen, että kun tajuaa, että mä tajuan semmoisen, että jos ajatellaan, että ihminen, että ratas pyörähtää aina. Että jos on kolmevaiheinen ratas tämä elämä, jos mä puhun nyt vähän ankeasti miehistä, mutta itse tavallaan on sitä, ja just, että, niin tavallaan, että siinä on niin kolme vaihetta, ja ensimmäisellä vaiheella sä oot niin lapsena, ja tokalla vaiheella on sun faija, ja kolmannella vaiheella on tota niin, sun ukki. Sitten se ratas pyörähtää, kun ukki kuolee. Räks, näin. Ja sinne viimeiselle kolmelle rattaalle joutuu sun faija, ja sä joudut sinne tokalle rattaalle. Ja yhtäkkiä sä justiinsa teet jotain, mikä synnyttää semmoisen sun jalkoihin pyörivän riiviön, joka joutuu sinne ensimmäiselle rattaalle. Ja sit sä tajut, okei, seuraavaksi, eikö mä olin niin, ja just mä olin siinä, mä olin tässä tokalla. Sitten käy vielä yksi näin, raks, tippuu faijavekin. Sitten sä tajut, että vittu, mä oon viimeisellä rattaalla. Eli sä et ole enää edes puolivälissä. Sä alat kattelee ihan oikeasti sitä hommaa sellainen, että I'm gonna die. Ihan oikein. Et ilman, että tää on niin kuin, ja eikä siinä mitään. Eikä siinä ole mitään. Siis sellainen vittu varmaan luonnollisin asia. Just sellainen syöminen, paskantaminen, nussiminen, syntyminen, kuoleminen. Siis sellainen, että ne on ne, mitkä on ihan varmasti tässä pakettimatkassa läsnä. Tietyllä tavalla. Ja niin kuin se oli, mä muistan silloin varsinkin kun faija lähti, mä tajuin, että mä vittu istuin sen satana portailla ja just mietin, että vittu mä en ole ikinä nostanut edes lippuun salkaa, mun pitää vittu nyt vetää puolisalkaa. Mä tajusin, kun se kun vittu oikein rusahti, että nyt meikä siirty tonne. Ja luoja kiitos, mulla on tuolla joku vittu tuonne riiviö poika, mikä niinku siirtyikin sinne tokalle, mikä on tietyllä tosi brutaalia. Että se onkin jo siinä, että nyt niinku, että jotta nämä kolme täyttyy, niin sen täytyy taas tehdä jotain, että sinne tulee uutta. Niin kuin, että näin tämä menee ja luuppaa ja monta samanlaista tästä Kasperi on ollut, tiedätkö, niin kuin, niissä rattaissa on mennyt ja niin kuin, että se sinänsä sitä kriisiä ei pidä lähteä liikaa, ei pidä olla liikaa niin kuin itsekäs ja ajatella, että on jotain muuta kuin tämä kaikki vittu täällä, että kaikki on ihan samoissa kengissä ja sellainen, mutta että myös se herättää tietysti hyviä asioihin, että tajuaa, että okei, että nyt mä oon vielä ihan täysin terve, mulla on vitusti voimaa, mä oon vitun hyvässä hapeessa, mä teen niin paljon kuin pystyn ja sitten lepään, kun en enää pysty. Moni kaveri tässä iässä tai nuorempanakin kolmekymppisenä vaikka alkaa jotain vitun opiaatteja, teet se kiskomaan, niin se on niinku parhaat, sus on kaikki vimma, sus on kaikki just se, mitä, että 50-vuotiaana sus ei enää sitä ole. Että käytä nyt sitä, kun sulla on se, ja sitten vaikka 50-vuotiaana vittu vetelee niitä opiaatteja. Ihan oikeesti. Sitten on paljon plungia. Mä jengi antaa sun 50-vuotiaana, sä saat olla vielä ihan rauhassa. Se on muuten iän myötä mukana tuoma juttu, että meikä iässä, niin vittu, sä saat olla aika rauhassa. Kuka enää nalkuta, niin okei, no oma nainen, mutta tietyllä tavalla, jengi ei nalkuta. Ketkä ohi, sä oot niinku joku aikuinen, vaikka ei tunnu yhtään sen, sä oot aikuinen, ja jengi oikeasti sanoo vaan, että kunnioittaa sinut ja niin kuin luottaa sinuun. Se on, siinä on vitusti siisteäkin juttuja. Mutta vähän kaksoiselämää, kun kuitenkin tuntuu, että on siellä 20 jäämää, niin joutuu näyttelemään, kun vie lapsia tarhaan, niin tietysti se on vähän niin kuin aikuisempaa kuin onkaan. Mutta joo. Tämmöinen homma. Jäbällä on niin kuin biisissä paljon niin kuin aika kyynneenkin asenne tavallaan niin kuin yhteiskuntaa kohtaan ja monia asenteita kohtaan. Ja me ei kuuntele niitä ja on silleen, että okei, täällä on niin kuin paljon asiaa ja muuta, mutta jäbää aina kun näkee, hirveän leveä hymy, hirveän niinku ihana elämäiloinen asenne ja niinku semmoista energiaa, mitä harvoin tapaa kenenkään kanssa. Onko se sitä, että jäbä niinku purkaa biiseihin nämä niinku
NS-angstit. Ja sitten niinku, sitten ollaan niinku all good. Vai mistä tämä niinku jäbän niinku elämän iloisuus tulee? Me asuttiin sellaisen korkean talon vieressä, mistä tippui semmoinen raskas lumimökky mun pää pienenä. Ei meikä on siis, mä oon sieltä, monihan pitää mut just sellainen vittu jotenkin epäilyttävä, kun mä oon niinku liian iloinen välillä ja näin, mutta että se miksi ne, just että tämä on just ehkä se myös, että minkä takia tuo uusi levy, että mä vihdoin jotenkin mä koen, että mä oon saanut sinne, mä oon niinku levyille saanut sitä, mikä keikalla on, että levyille on just jäänyt ehkä se angsti ja se niinku tavallaan ne, koska niinhän se menee, että silloin kun sulla on vitun hauskaa, niin et se on biisejä tekemässä. Tai että sä sieltä lähdet tekemään, tiedät varmasti, että silloin niin kun on kivaa, niin aikahan menee hurauksessa ja sit sä heräät ja sit vituttaa. Ja sit kun vituttaa, niin sä lähdet tekemään musiikkia. Itse on tää ihan sama kaava. Ja just sen takia kolme eka levyä ainakin itsellään, niin tuntuu, että on mennyt ihan sellainen oikeasti just siinä. Sit alkoi niin se pakolainen levy, niin silloin meikä aloin niin hiffaamaan, mistä on kysymys. Siis sellainen, siinä mä niin pääsin jo vähän. Sit tuli Palvakaupunkilevy, mikä taas sellainen, se meni sen takia, kun se oli bändin levy, niin se oli taas ihan vitun vaikea. Ja mä olin silloin jotenkin yhteiskunta jotenkin vitutti ja siihen taas niin tuli oksennettua vähän mun omastakin mielestäni niin liikaa. Mutta nyt tämä uusi, niin just, että se on ihan sellainen, se on aika vitun niin sellainen hyvällä tavalla yhtä vammainen kuin meikä on. Että niin mä oon saanut siihen just semmoista niin dynamiikkaa, että siellä on tosi positiivista meininkiä. En mä tiedä, onko positiivista, mutta ei se ainakaan niin vittu kovinkaan vihainen. Se ei ole yhteiskunnallinen, se ei ole yhteiskunnallinen samalla tavalla, se on paljon henkilökohtaisempi ja siinä myös käsitellään vitustuta kuolemaa ja tiedätkö, niin kuin vanhenemista ja et siis ei sellaisella niin kuin, tapetaan itsemme kuin kuollaan tai jotain mutta siis ei ehkä sellaisella lohdullisella tavalla ja että mitä tämä elämä pitäisi käyttää just, että pitäisikö se ottaakin aika positiivisesti ja näin. Mutta se on semmoinen, joo, sen takia mä oon varmaan sit niin tyytyväinen myös, että sinne on saanut sen niin kuin koko spektrin, että sinne ei jää vaan joku yksi osa itsestään, kun levyhän on vähän niin kuin selfie. Että tavallaan sä voit se hinkasta loputtomiin jossain vaiheessa, sun pakko päättää, että minkä versio sä lähetät ja sit kaikki sen näkee ja tekee tulkinnan sen perusteella. Just itsestään, no, mä oon samaa mieltä, että meikä vanhat matskut on, ne on niin kuin liian yksipuolisia ja se tulkinta, totta kai silloin ehkä myös stylit on ollut vähän eri. Että ei ollut niin vapautunut, suomi-rappi on ollut joku 2000, ennen 2010, jotain siellä just 2008 ja 2012, se on ollut paljon jäykempää, se on ollut tosi paljon enemmän sellaista niin kuin poseerausta. Se ei ollut niin aitoa, vaikka jengi on ollut mukaan aitoa, niin se itse asiassa ei ollut niin aitoa kuin nykypäivän. Nykypäivän jengi on sellainen vapautuneet, että jengi on niin sairaat juttu kuin Versa se Henrik, että mä oon vaan ihan sellainen aluksi, mä oon itse sanonut, että mitä vittua. Ja sitten se toka kerran, kun mä oon sellainen, että vittu mä rakastan tota, että toi ei välitä vittukaan. Ja kaikki tää mumble-rappi, tiedät se jenkeissä, se on ihan sairas, että mä ei tajuta sitä, että mitkä on siellä niin kuin hip-hopissa, amerikkalaisessa hip-hopissa, mieti mitä vittu kirjailijoita siellä on, mietin millaisia siellä on, ei ole enää muut vaihtoehtoa kuin tulla mumble-rappi, koska aina uudet asiat, niitä pitää jyrätä se vanha, se kuuluu räppiin, jotta se on tai hip-hoppiin, hip-hopissa aina, tietyllä se syö itsensä, sen kuuluu tehdä, jotta se voi olla fresh, se vaan on niin kuin vittu niin, se on sinne sisäänkirjoitettu nerokkuus, se ei ole niin kuin punk on sinänsä hieno, mutta siitä se on jäänyt puritaaniseksi. Että ollaksesi punk-musiikki, sun pitää kuulostaa siltä, miltä se on kuulostanut viimeiset vittu 40 vuotta, ja se on ihan vittu perseestä. Että sinänsä, vaikka meikä vihaan sinänsä sitä mumbling-rappia, niin samaan aikaan mä niinku oon ihan vitun onnellinen. Koska mä tajun, että tää on just sitä. Uusi sukupolvi kusee. Ei sillä lailla, niinku, tavallaan, että ne arvostaa varmasti jotain, että mennyttää, koska ne just tekee jotain niin suurta vastavetoa siihen. Mutta en halua ajattelua sitä. Mutta joo, tuohon kysymys meni jo aika jonnekin, mutta me ei täällä ymmärretä sitä poliittista, niin kuin sen periaatteessa skenen sisäistä poliittista arvoa, mikä jenkeissä sillä mumblingin rapi, niin sen takia jengi menee sinne keikoille heittelee jotain pöytiä vittu, että se artistien päälle, koska se on niin ihan vitullista pyhän häväistystä, minkä takia se on ihan vitun oikein. Pikkelinen rap-artistina, että miten niin kuin rap on Suomessa yhteiskunnassa tavallaan muuttunut, hip-hopin ja rapin asema? Siitähän on tullut periaatteessa kansallismusiikki. Siis tällä hetkellä. Et sehän on sitten se outoa, että yhtäkkiä suomalainen on niinku, jotenkin, se on vielä vitun hienoa tämä kaikki niinku, naisten niinku, räppihomma, vaikka en ole kiinnostunut sukupuoli miettiä yhtään. Mutta jollain tavalla, että suomalainen, niinku, hiljainen suomalainen on alkanut avautua niinku, musan päälle. Ja ihan niinku, syvistä tunteistakin, mikä oli niinku, sellainen, että niin, se on muuttanut helvetisti. Se on niinku, mä en vielä nähdä edes sitä, kun mä eletään tässä ajassa, mutta niinku, 10 vuoden päästä. Niin me nähdään, että tämä aika on ollut. Tässä on tapahtunut jotain tosi kummallista. Että tiedätkö, ei enää,
heavy ei olekaan enää niin kuin liidaava tai joku niin kuin pop-musiikki, vaan sit on siis, se on joku iso kulttuurinen muutos. Sitä se ilmentää. En osaa sanoa, että mitä se tarkoittaa. Sen näkee vasta myöhemmin, mutta, tai mihin se johtaa. Mutta siitä on tullut siis, jos silloin kun olen itse aloittanut, niin se on ollut just sellainen, että se on ollut joku salaisuus, mitä vaan todella harvat edes dikkaa ja hiffaa. Ja nyt se on niin kuin enemmän sääntö kuin poikkeus, että jos jotain musaa, niin se on justiinsa räppiä. En tiedä, onko se hyvä tai huono, ei mut se kiinnosta sellainen. Ihan sama, mun mielestä se on vitun siistiä, että jengi pääsee niin kuin, tekee omia juttuja, pääsee ilmaiseen itseensä. Ei kaikki dikkaa soittaa rumpuja tai kitaraa. Vittu, joku dikkaa tehdä koneella, tietokoneella biittejä tai millä tahansa koneella, ja joku dikkaa vaan niin kuin kirjoittaa just tuntoja ja puhu niitä julkia olla niin kuin, että se on vitun hieno. Just siis täytyy sanoa teidän sessioista, just vittu Nuutia näiden sessioista pari viikkoa sitten, muutama viikko sitten Saariselällä. Niin vittu aamu 6:00 vielä jatkuu, ja teillä on semmoista saatanan, että sellainen, vittu, just sitä mitä se pitääkin olla. Te teette sitä vittu aamuyölläkin, jotkut otet sä aamuyöllä nistaamassa tai jossain saatana dokaamassa, että vittu teette räppiä vittu aamuyölläkin hotellihuoneessa vittu, ja niin, ja rekki pyörii ja vittu, ja sairaat tyylejä. Mä jatkat kysyä, ketä siellä oli, varsinkin just se, että siellä oli yksi joku, just niin kuin NS-naispuolinen ihminen, mutta siis, että se on vitun kovia tyyppejä, yksi mimmi, joka räppäsi ihan sairaan stylein. Okei, hei. Akulle terveisiä. Näillä mennään. Laanen Kasperi, Keitto Nuutti, MacTopias, Tulva TV. Tulva TV. Tulva TV. Ja me on siis Laanen Kasperi ja se katsot Tulva TVtä.